montakos prillaa menee huuleen. Nyt ei tässä kun tuli tuo fiilis päälle, mutta eiköhän tässä pienemmittä puhetta aleta testaamaan, kun 2 minuuttia kuvassa aikaa. Olette tästä näin. Nyt mennään vähän tällainen nössön tapaa, mutta 1, 2, 3, 4, 5, 6, joka alkaa näyttää, että on vähän tavaraa huulessa. 7. Kaikki menee, kaikki menee. 8. 4 säkkiä jäljellä, kaikki menee, kaikki menee. Tänne. 9. Nosta vähän ylemmäs. Tulee säkkiä ulos. Ei, se ei mitään meinaa. 2 viimeistä. Sulla tippuu säkkejä huulesta, vittu. Nosta ne, saatana. Saatana, moo.